täällä homma. Mikäs tämä makkara? No, saiskohan sieltä vettä? No, mitäs täällä makkailla on ihmiset vaan? Terve, oletko sinä hereillä? Kukuu. Mikä mies siellä? Terve, mitä on valkuvi? Mitä sinä täällä hortoit? No minä tuota niin tulin veneellä tuonne ja mihinkäs sä nyt tulin tuolta saari toista puolta pystiä. Minun veneeni jäi sinne. No minkä takia se sinne? No kun minulla on vettä tullut sisään, siis minun uudet puntit saat olla vähän märät. Totta niin, autanko minä sinut ylös siitä? No autan sitten. Mulla on rupes vettä tullut tuota niin. No oliko sulla vene? Oliko sulla vene se tappikin? Mikä se on? Mikä se on? Semmonen kun on reikää ja sinne työnnetään poutappi, niin ei tuu vettä. No oispahan se ollut, kun se möi minulle vähän semmonen vilpillinen kaveri tuossa parilla kymmenellä eurolla. Tuossa juuri kun lähdin soutelle, mä oon sitten vähän testailen, mä millaista tuo. Joo, niitä on sellaisia vilperimöjiä maailmalla. Yleensä kun soudellaan, niin on myöskin pelastusliivit oltava pää. Mikä se minulla ei kyllä sellaisia, eikö se kyllä muunut minulla sellaisia? Minulla ei ole. Eikö? Ne ei ole sellaiset niin kuin on naisten rintaliivit, vaan ne on... No en minä niitä käytäkään, minä ostelen kyllä niitä, mutta en minä käytä niitä. No ne on, lähinnä pannaan päälle silloin kun mennään järvelle. Voiko merelle myös ottaa? Kyllä ne voi merellekin ottaa. Mitäs tuota minulla on vähän tässä jano, niin... Tuota, olisiko sinulla laittaa juota? Minä katsoin, että tuolla oli joku tuota säiliö tuolla ylhäällä, onko se vettä? Oon, kun minä löysin kaivon jostakin sieltä takkaa ihan kaukaa, niin joo. Sieltä menee yltä nuottaa. Minulla on kyllä kompassi, minä voin maksaa tällä kompassilla. No sillä nyt ei monta pisaraa saa, mutta... Tämä on kyllä hyvä kompassi, palvelu minua ei pitää. Joopa juu. Mutta kai sitä nyt reissu meille vettä löytyy. Mistä sitä sitten? Lähetäänpä etsimään. Tässä sinun mokissasi vai tuota? No niitä on. Vai juossa järvivettä? No ei kyllä, jos sillä... Onko sinulla sitä kaivo sinua? Oo. Jos mennään sitä vettä, jos sulla on täällä, niin no jos sit on vaiva. Haetaan sitä sitten. No kyllä tästä tulee mieleen tästä vedellä, tästä kun se heiluu. Minulla heiluu vene aika paljon, kun minä yritin rantautua tuossa. Mikäköhän sinä? No sinä tietysti seisoit. No niin, minä tein. No mutta... sitähän ei koskaan saa veneessä, ei seisota. Siinä on ainoastaan istumapaikka. Sen takia siellä on varmaan niitä penkkejä. Sitä varten on penkit. Ja vesi maistuu. Kyllä, tosi hyvä vettä. Kyllä kiitos, että sain maistaa tänään. Joo. Lähdevesi on aina hyvä. Kyllä, niin saisikohan minä tästä tehtyä tapin sitten? Kun minulla on semmoset mustat liivit, minä teit niistä sen tapin sinne. No ei taisin. Tuosta, mutta kato, koetapas tuota. Mikäs tämä on? Sen pistät sinne, mistä vettä tulee. No, tämä on hyvä kokoinen, varmaan kestääkin. Tämä on... Joo. Onko tämä männyn karna? On se. Annapa kukkulit. Kokeilepa sitä, niin kyllä vesi loppuu. No kyllä oli hyvä. Minä taidan tästä lähteäkin sitten. Joo. Sen, ei, kuppi pysy pussussa. Minä tästä lähden sitten katsomaan, että mitä näistä. Pistäpäs liivit päälle, niin kyllä liivit veneeseen. Mikäs siinä sitten? Niin. Mitäs nämä tuli? Mitä? Mikäs se naru tämä tässä takana? Onko tämä? Sekä tarkoitetaan tänne etupuolelle. Mennään hiukset ikään. No. Ei täällä nämä metsänneidot niin tarkkoja ole. Joo, kiitoksia vaan kuvasta. Tuulta niin oli tosi mukavaa. No niin. No hei. Sehän on
Kivan näköinen kallio. Pitäisikö sitä vähän kylvätä? No. Päivä Harri. Minä heitän tämän pään tuon. Kyllä vesestä olisi. Tää kestääkin. Mulla on huvi. Tämä minä laitan. Tämmöstä se on varmaan ollut ennenkin aina tämä kiipeily. Minä olen ihan varma. Tämä köysi käyttää olla ihan kiipeilyköysi. Köysi kuin köysi. Ja siellä Robin Hoodin elokuvissa ne aina. Mulla on kaiken näköisiä kousia. Mä tämä kelpaa huvi tähän! No niin, tähän jäi heti kiinni. Joka alo hei. Tämä on hoppa. Mä oon kädän työtä. Vai vähän. Tää on kyllä hyvä. Tässä oli hyvä reikki. Mutta kaunista tämä luonto. Siellä on tämmöisiä paikkoja, joka ei säästetä. Nykyään ihmiset tulee ja tuhoavat mettää, minkä kerkeää. Ei niinku... Siellä luontoa pitää säästää, ei sillä... Tääkin on kaunis järvimaisema, niin... Kyllä näitä täytyy vähän varjolla. Nää ihmiset täytyy miettiä, mitä me täällä tehdään täällä metissä. Raskennetaanko vai mitä tehdään? Täällä kasvaa nättiä sammalta joka paikassa. Näistä kauan kasvais luontosaasta. Pitäis pitää tauko, kun on sen näköjään. No, kohta syödään.